Äläpä mitään. Pääsee tänne. Huomenta päivää Kilpisjärveltä. Tässä on uuden reissuaika ja taas vähän erilaisempi kuin aiemmin. Tällä kertaa tarkoituksena on yhdistellä pyöräilyä jalkapatikoinnin kanssa. Eli olisi tarkoitus pyöräillä tuonne Norjan puolelle tuntureille. Ja pidemmät siirtymät menee tietenkin pyörällä, mutta sitten siellä tuntureilla vuorten huiputukset, niin ne tietenkin teen ihan jalan. Niin olisi tarkoitus tämmöistä lähteä nyt toteuttamaan. Ja matkaa tulee varmaan kaiken kaikkiaan rapia 100 kilometriä, todennäköisesti aika paljon enemmänkin, mutta on niin karkeasti mitannut, että en osaa kovin tarkkaan sanoa. Ja tässä tämä matka nyt sitten starttaisi. Ensin lähden käymään tuossa luontokeskuksella kahvilaa ja sitten siitä kohti Norjaa. Mahtava homma. Lähdetään katsomaan, kuinka tämä onnistuu. Ja voin sanoa, että tämä pyörä painaa kuin synti ja toivottavasti se ei koitu kohtaloksi tällä reissulla. Sitten vain menoksi. Vähän jopa alkaa jännittämään, kun tätä kuormaa on näin mahdottomasti. Minä olen tämmöistä retkipyöräilyä oikein aiemmin harrastanut, niin toivottavasti ei ole tullut purastua liian isoa palasta kerralla reitin suhteen, mutta lähdetään kokeilemaan. Ylämäethän se tulee olemaan vaikeat kauhan kuorman kanssa, mutta muutenhan tää on silleen vakaan oloinen. Minä kyllä aioin ottaa vain vähän tavaraa matkaan, mutta ei tää oo vähän. Ai vitsit. Siinä on saunatunturi. Vitsi, se on hieno tunturi. Ootko ikinä käynyt saunatunturin päällä? Kommentoi jos oot. Minä oon käynyt kahdesti päällä ja sitten kolmannen kerran niin en mennyt päälle saakka, mutta laskin saunan rinnettä. Se oli siistiä. Ja siitäkin laskureissusta on muuten YouTubessa video, niin käykää katsomaan. Me nukkuin silloin semmosessa porhosperäisessä Opelissa joulukuun puolivälissä, niin 2 yötä kävin laskemassa tuolla ja sitten ajoin pois. Vielä viime hetken hankintoja. Retkityyny. Pakko ostaa, mulla on niin huono se meikä oma. Se on ollut karmea kokemus, mutta nyt päivitystä kalustoa. Saattoi olla viimeinen posliinikin nyt muutaman päivään, niin piti nauttia sitten koko raha eestä. Mutta nyt lähdetään. Autolla ohjaajansa jääpi aivan liian monta nähtävyyttä näkemättä. Kesäkuun 5. päivänä 1916 Siilastuvalle saapui 4 retkeilykalastajina esiintynyttä suomalaista jääkäriä, jotka räjäyttivät ammusvaraston seuraavana iltana. Kun painui päät muun kansanmaan, me jääkärit uskoimme yhä. Jatketaan matkaa. Mä oon yksi ainoastaan holvikaarisilloista, mikä on säästynyt. Saksalaiset on rakentanut tämä kestämään sitä Barbarossa sotasuunnitelmaa. Tästä on tarkoitus ollut ajaa jotakin raskasta kalustoa yli, niin tämä on sillä mielin tehty. Holvikaarihan on yksi ihmiskunnan tärkeimmistä keksinnöistä. Niin kyllä sitä passaa pysähtyä ihastelemaan yksinkertaisen näköistä arkkitehtuuria, mutta erittäin hyödyllistä sellaista. Sturfjord eli Omasvuon on se paikka, missä me aion tätä seikkailua toteuttaa. On komia. Täällä on tämmönen pikkuinen tönö. Ja piippu on niinku amerikkalaisilla ulkoseinällä. Ei varmasti lämpöä tartu sisällä. Jahas, kuinka tämä onnistuu? Juuri se onnistui. Hehe. Kaurakeksiä. Niin hyvää. Lähdetään graveloimaan ihan sanan varsinaisessa merkityksessä. Eli pois pikitieltä soratielle.
Aivan mahtava homma. No niin, nyt alkaa se kova osuus. Eli mahdoton ylämäki. Ja minä tiedän, että tämä on mahdoton, kun minä vappuna laskin suksilla tätä tietä alas ja sain hyvät vauhdit. Tunkkaamiseksihan tämä meni, mutta ei se mitään. Tässä tulee sellainen tiehaara, jonka päässä pitäisi olla vanha kaivos. Se on hyvä telttapaikka. Vau! Aika siisti. Tää on niinku Sormusten herra saa portti sinne Kääpiöitten valtakuntaan Moriaan. Olisipa siisti päästä näkemään, mitä tuolla sisällä on. Tuossa vanhassa kaivoksessa. Lukossa on. Mutta en pääse, niin jatkan matkaa. Vaikuttaa, että minun helpotukseksi niin tässä nyt on hyvää matkaa tämmöstä aika tasaista. On ihan poikki tuosta ylämäestä. Tuntuu, että ei helketti tarvitsisi pienemmän vaihteen vielä. Ja ehkä jossakin vaiheessa kyllä laitan tähän kevyemmät vaihteet. Vaikka mulla on tässä niinku 2 kiekkoa ees, oliko mulla 11 takana vai mitenkä se nyt oli. No anyways, oikeasti jyrkät ylämäet, niin ei mulla riitä muuten voima. Juu, eli tässä kohtaa vasemmalle. Aika viileä tuuli täällä, mutta eipä tule kuulla. Tuonne minun pitäisi jatkaa tuota järven reunaa pitkin. Tuonne noin. Tuonne se lopulta katoaa se tie. Siistiä. Ihan vitsi siistiä. Oi että. Mitäs kylttiä täällä? Sitäs pyöräsivuja käydään lukee. Elikkäs Kaldkrigstillinger. Kylmän sodan asemapaikkoja. Lavkajärven, hauska kun on tälle murteella kirjoitettu. Lavkajärven Joensuusta löytyy Froilinjan laitoksia molemmilla puolilla jokea. Täällä on yhteensä 12 kylmän sodan raskaskonekivääri kautta kanuunin paikkaa. Käys kattoo jotakin. Tuosta olisi aika lähellä tuo. Täällä on tämmönen kanuunan paikka tai konekivääriasema. Sisään ei taida päästä. Äläpä mitään. Pääsee tänne. Pitäisikö mennä käymään? Reiketti mennään, kun saatiin ovikin auki. Näkee täällä mitään. Ei, tämäkin on. Saako tämä vielä auki? Saa. Nees. Kyllä onneton valoolutta. Ottakaa. Kyllä tässä tietenkin on varmaan konekivääriasema. Aika siisti. Siisti löytö. Saako näitä luukkuja auki? Varmaan sais, mutta se ottapa tuota. Itse siisti, että tänne pääsi sisään. Aika kuumottava paikka. Ei viitti lasettaa ihan täysiä, ettei mene renkaat rikki.
Sanokaapa joku viisas, että mikä laite se tämä on? Tai joku kaira. Voisko olla? En tiedä. Hitsi, että on hienoa. Hei, täälläkin on bunkkereita. Alun perin oli ajatellut meneväni tuon järven rannalle, joka kyllä voisi olla edelleenkin aivan varteutettava vaihtoehto, mutta minä katsoin, että pääsisikö tuohon puron varteen. Ei tarvitsisi mennä tuonne nuin alas. Pääsin sitten hyvin nousen tunturia huomenna. Kyllä minä tänne pystytään teltä. Tähän levikkeelle. Näin minä teen. Katsotaanpa heti kilometrit. 55,35. Helketti, tulipa poljettua. Ja oli raskasta. Finish. Ei muuta kuin ruoanlaitto ja leirin pystytyksen. Aivan jäätävää nälkä. Mie en tajua, miten minä olen jaksanut tänne asti. Minä olen syönyt niinku viimeksi silloin aamulla joskus ehkä 9 aikaan. Mitäs minä söinkään? Savuporokeittoa. Ja toki niinku se oli oikea ruoka. Sen jälkeen olen kyllä syönyt kaikkia herkkuja ja tämmöstä, mutta ne on aivan järkyttävä nälkä. Nyt sitten heti siirrytään lisämukavuuksiin. Laitetaan retkijakkara heti tulille. Näin. Aha. Hey. Did you get any fish? No. Ah, damn. Okay. Where are you from? Finland. Are you local? Yeah, I'm Norwegian. Okay. So where are you coming from? Where? Rovaniemi. Okay. Do you know? Hauskaa, kun tuli juttelen tuo tyyppi, se pyöräili aiemmin minua vastaan tässä loppumatkasta ja moikattiin. Nyt se tuli tänne, se oli miettinyt, että se pyöräilee tuota polkua pitkin, mikä tuossa menee, mutta se varmaan olikin vähän liian kivikkoinen, kun se on oikeastaan tuolla kivinen mäki, se, mistä se polku menee. Mutta ei siinä, ruoka valmistuu ja kohta pääsee syömään. Vitsin kylmä. Varmaan johtuu siitä, että oli niin kova nälkä, mutta niin maistui kyllä yllättävän hyvälle tuo kottomuusi ja soijarouha, kun maustui vähän sen sitä. Meni tähän koko kattilalle. On täällä aika kylmä. On mukava päästä telttaan. Tuuli on tosi kylmä ja ei täällä varmaan muutenkaan ole lämpöasteita ihan hirveänä. Ja hyvää huomenta. Ensimmäinen yö Norjassa takana. Tulipa nukuttaa hyvin. Olisi tehnyt vieläkin mieli jatkaa, mutta luonto alkoi kutsumaan, niin nousin ylös ja nyt lähden hakemaan vettä. Joo, veden haku ja sitten käyn vähän pikku aamukävelyllä tässä ympäristössä ja sen jälkeen alkaa suunnittelemaan Moskugaissin huiputusta, mutta tässä vaiheessa se on vielä aika pilvenpeitossa. Niin pitää odottaa, että pilvet vähän hälvenee, tai pitää siis katsoa ehkä säätiedotetta, että osun sitten sopivaan sääikkunaan. Mutta täällä on tosi heikko nettiyhteys, niin saa nähdä, saanko minä sitten katsottua sääennustetta vaiko enkä.
Ei mennyt kuin sekunti, että täyttyi. Niin hyvä. Oi. Tämän päivän etappi on alkanut. Tarkoituksena tosiaan käydä Moskukaisa tunturin päällä. Mukavasti virtaa vettä. Ja se on vielä vähän pilvesä tuo Moskukaisan huippu, mutta sääennuste näytti, että parin tunnin päästä voisi olla puolipilvistä, niin minä nyt lähden kipuamaan. Ja sitten toivottavasti ehdin sille, että olisi tuo huippu pilvettömänä ja näkisi vähän maisemaakin. Katsotaan kuinka käy. Ja kyllähän tuolla vähän näkyy jo pikkusen sinistä taivasta ja välillä on aurinkokin vilahtanut ihan hetken aikaa, niin vaikuttaa, että sääennuste saattaa siis pitää paikkansa. Mie pidän tuota leiriä nyt tuossa niinku 2 yötä, niinku edellisen yö ja vielä sitten seuraava yö. Mukava keskittyä tähän tunturihuiputukseen, ei tarvitse siirtää leiriä. Että tämän päivän ainoa agenda on käydä tuolla huipulla. Tälle Moskukaisalle oli merkattu kyllä polkukin tuonnemmaksi, mutta olisi tullut niin paljon niin laskeutumista ennen sitä polun alkua, niin minä ajattelin, että emme halua turhaan niin laskeutua, vaan lähdin tästä suoraan teltan kohdalta nousemaan. Niin on vähän tää polku sitten mulla, tai tää reitti, niin sen mukainenkin, että täällä ei paljon ole polkua tallottu valmiiksi, eikä reittiä merkattu. Mutta ei se haittaa. Minusta on aina mukava vähän etsiä omiakin reittejä. Toisinaan sitten on ihan mukava mennä valmista reittiä, niin ei tarvitse niin paljon miettiä ja katsoa karttaa tai muuta. Jää vähemmän vastuuta itselle. 9-kertaisella zoomilla teltta näyttää noin pieneltä. Ja tässä ilman zoomia. Täällähän on lunta. Pitäisikö kertoa tuolta päältä? Mitä sanot? Vai menenkö tuosta? Eikö jaa, tuosta alempaa kyllä. Siinä ei olisi lunta. Mutta eihän me alaspäin ole menossa, kun me on menossa ylöspäin. Mennään yläkautta. No niin, kannatti tulla yläkautta. Täällä on oikein hyvä kulkea tässä Harjanteella. Lintuja täällä aina silloin tällöin näkee, mutta ei paljon muita eläimiä. Ainakaan toistaiseksi ole näkynyt. Täällä voi jo vähän juosta. Se itse asiassa oli mun reissuun semmonen ajatuskin, että mä olisin tehnyt täällä pyöräilyn lisäksi nimenomaan polkujuoksua ja huiputtanut näitä vuoria. Mutta siis onhan nää auttamatta pääasiassa niin kovaa nousua, ettei meikäläinen jaksa juosta niitä ylös. Mutta nyt on näin tasasta tässä Harjanteella, että voipi juosta. No niin, kattokas, mehän löysin täältä merkatun polun. Hui. Ei tästä ilman noita merkkejä tietäisi, että tässä polku mennään. Eikä siinä. Me seuraan noita merkkejä loppumatkaa. Aivan pian huipulla. Tuolla se näkyy
On komiat maisemat. Vuoria joka suunnassa. Ai että. Tämä on just sitä mitä minä kaipasinkin. Vuorten keskelle kesäloman vietto. Oi että. Kyllä jeesaa. Uhuhu. Ai. Oi, meinasin kompastua. Mutta en kompastunut kumminkaan. Kattokaa. Oi. Moskukaisan huipulla. Kuinka mahtavaa. Oi vitsit. Vautsi vaan. Onkohan tuolla kynää ja paperia, vois kirjoittaa nimen viereskirjaan. Ai. Vautsi. Ai että. Niin mahtavaa. Jotakin siinä lukee norjaksi. Harmi kun ei ole oppinut oikein tuota norjaa eikä ruottia kovin hyvin. Vissi vähän liian vähän ollut motivaatiota opiskella. Tälle vuotta on vain yksi nimi. Mahdollisesti suomalainen, vaikuttaisi nimen perusteella. 13.7. Ville Mäkipeura, Tervola, Finland. Kilpisjärveltä tulossa Hattengin kautta Parrakselle. Joo, hyvä. Tuolla näkyy Hattengin kylä. Sen kautta mie huomenna pyöräilen kohti Parrasta. Parras on se yksi iso tunturi, mikä näkyy myös Kilpisjärveltä. Huomenna sataa vettä. Huomenna on siis tiistai. Keskiviikkonakin sataa vettä. Keskiviikkona minä olin ajatellut, että minä ehkä kävisin siellä Parraksen päällä, mutta jos on kovin huono keli, niin sitten en tietenkään mene huipulle. Mutta torstaina olisi hyvä keli, mutta se onkin viikon ainoa hyvä keli ja minun on pakko silloin ehtiä siihen Malla-laivaan, joka lähtee tuolta Koltalahdesta ja menee Kilpisjärven yli Kilpisjärvelle. niin, että kun se laiva liikkuu vain silloin, kun on turisteja Kilpisjärven päässä, niin ne ei välttämättä halua vesisateella lähteä tuonne Kairaan. Minun pitää ehtiä torstaiksi sinne laivalle. Voihan se olla, että ei siltikään ole tarpeeksi turisteja, mutta se on kumminkin ainoa mahis ja sitä on mahdoton ennustaa tämän paremmin. No, katsotaan kuinka käy. Mä käyn vielä tuossa Mohkukaisin nokalla katsomassa maisemia tuonne Vuonoon. Varmaan on hieno näkymä tuosta vuoren kärjestä. Sen jälkeen sitten takaisin tellalle ruoanlaitto. Alkaa olla tosi kova nälkä. Ja taas on pelkällä aamupalalla liikkeellä. Mutta hyvä näin. Kerkesin tänne hyvän sään aikana. Ei nyt vaikuta, että ihan heti jos pilveenkään menossa. Eli siis kerkeen sitten vielä hyvän sään aikana täältä poieskin. Se on aina plussaa se. Mikäs täällä on? No täällä joku mastojäänteet. Aiko mikä? Rautatankoa ja vaijeria. Täällä on ollut jonkunlainen viritelmä. Veikkaisin, että joku masto on täällä ollut. On noita kiiloja ja vaijereita. Joo, siistin näköistä. Ja aika jyrkkä on tämä vuori täältä päästä. Tämä Moskukaisan-tunturi on yli kilometrin korkeudessa meren pinnasta. Ja merenpinta näkyy sitten tuolla. Eli aika korkealla ollaan ja tuntuu aika hurjalta. Tuolla menee joku pakettiauto tai ehkä kuorma-auto, niin se näyttää ihan pikkuriikkiseltä hiiren paskalta. Huomenna minä pyöräilen
tuonne Hattengin kylään. Ehkä syön siellä ravintolassa jotakin, jos siellä semmonen on auki. Ja sitten suuntaan kohti Parrasta. Nyt takaisin teltalle. Mulla menikin hyvä tovi tässä somea tehtäessä. Sitten mikä puolustus. Kun täällä oli täys 5G-yhteys, niin pitää se käyttää hyödyksi ja laittaa muutama video tulille. Mulla on nyt kenkinä käytössä tämmöiset polkujuoksukengät. Aika ekoja kertoja ikinä näitä käytän. Yleisestikin polkujuoksukenkiä. Mä oon yleensä käyttänyt vaelluskenkiä tämmöisessä käytössä, mutta mä halusin polkujuoksukengät, ja koska mulla on leveä lesti, niin mä sitten etin itselleni leveä lestiset kengät. Lone Peak 9 plussat, ja näissä on todellakin leveä lesti, ja mä luulen, että onkohan jopa liian leveä lesti, kun aina kun mä kävelen tämmöstä niinku sivurinnettä, että on vähän niinku viltto, kalteva rinne, niin tuntuu aika epävakaalta tää kenkä, kun mulla pääsee tuo jalka liikkumaan tuolla kengän sisässä aika paljonkin. Ja mä oon yrittänyt sitoakin tätä eri tavoin, mutta vielä ehkä vois kokeilla muutamia eri sidontatapoja kengännauhoille, että jos sais sitten hyvän. Mutta vähän mietityttä, että tuliko kumminkin sitten hankittua liian leveä kenkä, että mitähän tähän keksis tälle asialle. Kumminkin muuten ihan mieluiset kengät, kevyet ja mukava juosta, mutta en tiedä sitten pitäisikö testata kumminkin semmosia Hokan polkujuoksukenkiä. Ne on vähän ehkä kapoisemmat, mutta silloin kun mä niitä kaupassa testasin, niin tuntui jotenkin erikoisesti ulkosyreillä painetta jalkapohjassa. Niin jätin sitten ne hyllyyn, kun ajattelin, että ei ne ole minun jalalle tehyt. Mutta minä sitten teetätin näihin kyseisiin kenkiin niin muotoillut pohjalliset. Niin ne pohjalliset käy moni eri kenkiä tai melkein mihin vain. Niin ehkä näillä pohjallisilla voisi testata myös niitä Hokan polkujuoksukenkiä, että olisiko se sittenkin siinä niinku semmonen niinku kenkä meikäläiselle. Tää on kaatunut merkki. Katsotaan pyhyisikö se tuossa. Voisi jonkun pikkukiveä laittaa sen kiilaksi. Ehkä se siinä nyt pysyy. Jotenkuten. Täällä on vissi joku puoteluu rossilla ylös. Aika hurja saa olla, että täällä kehtaa rossipyörällä ajella. Ehkä talvella kehtaisi kelekalla kylläkin, mutta niin, no, en minä paljon rossimopoilussa tiedäkään. Eikä siinä. Nyt ollaan Moskugaisijärvellä. Ja täällä näyttäisi olevan tämmönen nuotiopaikka. Aika viimeisen päällä. Voi helketti. Tässä on varmaan mahtava kalastella ja tuo saapi sitten kattilan roikkumaan. Siihen vain tulee talle ja voi loimuttaa ja vaikka mitä. Mitäs tässä on tämmönen. Tähän on merkattu vaikka mitä. No, tässä on ollut ehkä katettu tämä systeemi tai jotain. Pressuriekaleina tuossa maassa. Näyttäisi olevan aika kirkasvetinen järvi. Voisin täyttää juomarakoon tässä ja hitsi kun olisi ollut kaukaa viisas ja ottanut jotakin vaihtokampetta ja pyyhkeen matkaan, niin voisin oikeasti käydä pesuulla tässä. Eilenkin tuli niin mahdoton hiki. Tästä tämä järvi lähtee virtaamaan kohti jäämerta. Ai helketti, aivan mahdoton hiki. Pakko vähän pyykästä hikeä pois. Reilu 11 kilometriä tuli patikoitua. Kova homma. Me meinaa lähteä kokkaamaan tuonne veden äärelle, niin lusikka pitää ottaa matkaan. Kattilallinen pottomuusia ja soijarouhetta. Mulla jäi lounas syömättä, niin minä syön nyt sekä lounaa että päivällisen. Pottomuusi saa hetkeäkään jäähtyä tuossa ja kyllä minä perhana käyn pesulla tuossa järvessä.
Hyi saakeli kuinka kylmä tuuli, mutta ei se auta kun on jo ilikosilla. Ei muuta kuin pulahtamaan. Meikällä on ihan liian harvoin tämmösiä rauhallisia hetkiä luonnossa. Yleensä aina vaan painaa pää kolmantena jalkana, mutta niin on ihan mukava välillä vaan pysähtyä rentoutumaan. En tiedä oliko ylilyönti tehdä 2 annosta pottumuusia, mutta tuli paha tehty. Sain tietää tästä pottumuusijutusta niin Lars Monsenin ohjelmista. Se aina teki pottumuusia, jos ei tullut kalaa, tai vaikka olisikin tullut, niin sillä oli aina pottumuusia reissulla mukana. Niin siltä keksin sen, ja sitten tuo soijarouhe, niin se vaan juolahti mieleen, että se varmaan on hyvä tähän hommaan, ja vaikuttaisi olevan erittäin hyvä. Mutta tuli syötyä niin paljon täyttävää tavaraa. Tästä kun pääsen, niin painun kyllä suoraan nukkumaan. Väsyttää aika lailla. Kello on jo yli 1 ja minä en ole vieläkään nukahtanut. Välillä on kyllä meinannut tulla uni, mutta täällä tuulahtaa aika kovasti, niin aika monesti herännyt siihen tuuleen ja ei meinaa uni vain tullut, vaikka väsyttäisikin. Toivottavasti se vielä tulee.